Kiitos Satu. Ja nyt jatkamme sitten ohjelman mukaan. Tervetuloa iltapäivän osuuteen. Mukava nähdä, että niin kovin moni teistä on pysynyt täällä. Koska nyt puhutaan enemmänkin lastenvalvojan työstä, mutta terveydenhoitajillekin tämä on kovin hyödyllistä tietoa sen takia, että tietää tarkemmin, että mitä sitten se yhteistyökumppani siellä lastenvalvojan puolella vielä tekee sitten sen ennakkotunnustamisen ottamisen jälkeenkin. Tuossa näette aamupäivästä tuttuja teemoja, isyysolettamaa ja niin päin pois. Siellä on pari teemaa lisää, koska nyt mennään sitten hieman syvemmälle kussakin teemassa. Aloitetaan tästä isyysolettamasta. Tässä aika paljon nämä asiat käytiinkin jo aamulla läpi, eli lähtökohta on se, että aviomies on lapsen isä, kun lapsi on syntynyt avioliiton aikana, ja tämä on ollut voimassa olevankin lain lähtökohta, ja ne kaksi pientä tarkennusta tähän olettamaan ovat se, että jos aviomies on kuollut ennen lapsen syntymää, niin aviomies on silti lapsen isä, kunhan hän on siittänyt sen, voinut tulla siitetyksi ennen aviomiehen kuolemaa. Ja toinen koski sitten sitä, että jos äiti on mennyt uusiin naimisiin, niin se uusi aviomies on sen lapsen isä. Ja tässä kohtaa sitten mietittiin, isyysolettaman kohdalla mietittiin näitä isyysolettaman laajentamista sinne avoliittoihin, mutta kuten jo tuossa aamupäivällä todettiin, niin väestötietojärjestelmästä tätä olettaman laajennusta ei voitu katsottu mahdolliseksi toteuttaa. Tämäkin on vähän hidas, no niin. Ja sitten jos ei tämän isyysolettaman mukaisesti se lapsen isyyssuhde määräydy, eikä sitä ennakollista tunnustamistakaan siellä neuvolassa ole annettu, niin sitten lastenvalvoja selvittää isyyden lähestulkoon niin kuin nykyisinkin. Aamulla Salla kertoikin kyllä näistä laajennuksista tähän isyyden selvittämiseen liittyen, eli nyt on sitten laajennettu isyyden selvittämispalvelut koskemaan kaikkia alaikäisiä lapsia. Aikaisempi ikäraja oli tosissaan tämä 15 ikävuotta, eli nyt sitten 15 vuotta täyttänyt lapsi itse voi pyytää lastenvalvojalta sitä isyyden selvittämispalvelua. Hänen äitinsä ei sitten enää hänen puolestaan sitä puhevaltaa näissä isyysasioissa saa käyttää, eli lastenvalvoja sitten voi itse kääntyä lastenvalvojan puoleen. Toki äidiltä sitten varmaan aika paljon tietoja tarvitaan sen isyyden selvittämiseksi. Ja koska 15 vuotta täyttänyt lapsi saa hänellä on niin kuin määräämisvalta tässä isyyskysymyksessä, haluaako hän itselleen sitä isää vai ei, niin on syytä selvittää tämmöisen vähän alle 15-vuotiaan lapsenkin mielipidettä. Jos sitä selvittämistä on siellä äidin kanssa aloiteltu ja näyttää siltä, että lapsi 15 ikävuotta lähestyy, niin myös alle 15-vuotiaan lapsen näkökulma täytyy huomioida ja selvittää ja kirjata sitten häntä varten laadittuun lomakkeeseen ylös. Sitten uutuutena oli nämä avioparit, eli jos avioparille on niin kuin jo heti lapsen syntyessä, ehkä jo raskauden aikana käynyt selväksi, että nyt saattaa olla joku muukin isä ehdokas sille lapselle kuin tämä äidin aviomies, niin aviopari voi yhteisymmärryksessä yhdessä pyytää lastenvalvojalta isyyden selvittämistä lapsen syntymän jälkeen. Kuitenkin niin, että heidän on pyydettävä sitä 6 kuukauden kuluessa lapsen syntymästä. Ideana on ollut se, että tämmöiset epäselvyydet lapsen isyyskysymyksessä on syytä selvittää mahdollisimman pikaisesti. Ja tämä avioparin isyyden selvittämisasia on tarkoitettu käytettäväksi vain ihan semmoisissa selvissä yhteisymmärrystilanteissa, että jos aviopari on asiasta vähän eri mieltä, niin sitten he niin kuin nykyisinkin hoitavat sitä isyyden kumoamiskanneasiana tuomioistuimeen. Ja jos sitten tämä isyyden selvittäminen osoittaa, maksuton DNA-tutkimus osoittaa, että aviomies ei olekaan lapsen isä, niin aviopari voi sitten hakea yhteisellä hakemuksella maistraatista isyyden kumoamista, eli heidän ei tarvitse tällaisessa selvässä asiassa
kummankaan nostaa sitä isyyden kumoamiskannetta tuomioistuimessa, vaan he tekevät hakemuksen maistraatille ja pyytävät maistraattia kumoamaan sen isyyden. Ja tästä hakemuksesta on myös valmisteltu lomake ja nyt on sitten päätetty, että se tulee olemaan maistraatin lomake. Eli siitä sitten lastenvalvoja kertoo osapuolille, että heillä on tämmöinen mahdollisuus ja he itse sitten päättää, että lähtevätkö hakemaan sitä kumoamista vai ei. Ja sitten aviolapsen isyys on kumottavissa myöhemminkin kuin tämän 6 kuukauden kuluessa siellä lastenvalvojalla, jos on sitten tämmöinen toinen mies, joka haluaa tunnustaa sen isyyden. Ja nykyisinhän se edellyttää, että tämä toinen mies tunnustamislausumallaan käynnistää sen selvittämisen. Nyt jatkossa riittää, että hän on halukas tunnustamaan, mutta halutaan kuitenkin selvittää sitä asiaa ensin. Eli näissä tilanteissa jatkossa sitten lastenvalvoja toimittaa sen selvittämisen, järjestää tarvittaessa sen DNA-tutkimuksen ja vasta sen DNA-tutkimuksen selvittämisen jälkeen sitten tehdään nämä tunnustamiset ja avioparin hyväksymislausumat otetaan vastaan. Aika merkittävä muutos noin niin kuin periaatteellisesti on tämä äidin vastustusoikeuden poistaminen. Äiti ei voi enää jatkossa yksipuolisesti päättää siitä, että selvitetäänkö lapsen isyyttä vai ei. Lähtökohtaisesti se selvitetään aina, jos vaan tiedot siihen on saatavilla. Käytännössä tämä tietysti tarkoittaa sitä, että jos äiti ei mitään tietoja lastenvalvojalle halua antaa, niin niitä ei hänestä voida millään häneltä niin kuin väkisin puristaa ulos, että jos hän ei mitään nimiä kerro tai mitään muutakaan siihen isyyskysymykseen liittyvää, niin lastenvalvojalle ei käytännössä jää hirveästi vaihtoehtoja kuin sit keskeyttää se isyyden selvittäminen sen takia, että ei ole saatavilla riittävästi tietoja. Mutta jos äiti sitten jonkun nimen lipsauttaa, niin se tarkoittaa, että hän ei voi enää vetää sitä takaisin. Lastenvalvojan virkavelvollisuus on sitten selvittää se isyys ja tarvittaessa ajaa jopa kannetta, vaikka äiti sitä kuinka vastustelisi. Eli äiti ei voi enää estää sitä isyyskanteen ajamistakaan. Vastoin hänen tahtoaankin lastenvalvoja tarvittaessa ajaa sitten isyyden vahvistamiskanteen lapsen nimissä tuomioistuimessa. Ja niin kuin mä sanoin, niin lastenvalvojalla on siis mahdollisuus keskeyttää se isyyden selvittäminen ensinnäkin niissä tilanteissa, että ei ole saatavilla riittävästi tietoja. Eli tämä on se tilanne, että äiti ei pysty antamaan miehestä tarpeeksi tietoja, että sitä miestä pystyisi mistään löytämään. Mehän ollaan lastenvalvojan tiedonsaantioikeutta nyt pikkasen laajennettu. Lastenvalvojallahan on asiakaslain nojalla oikeus saada kaikilta viranomaistahoilta tarvittavia tietoja sen isyyden selvittämiseksi, mutta tämä laki ei mahdollista esimerkiksi yksityisten työnantajien puoleen kääntymistä. Ja sitten on myös ollut näitä tilanteita, että äiti on jossain hotellissa tavannut jonkun hurmaavan miehen ja sen seurauksena sitten on lapsi maailmaan tullut, mutta hän ei sitten ihan tarkkaan ole tiennyt, että mikä se miehen nimi oikeastaan oli, mutta hän muistaa sen hotellin ja sen hotellihuoneen, missä he olivat. Niin me ollaan annettu sitten tällainen erityislaissa tämmöinen oikeus saada tietoja ensinnäkin tämmöisen isäehdokkaan työnantajalta tästä miehestä, että jos vaikka sitten pikkujouluissa on joku kiva mies tavattu ja mies pikkujouluissa kertoo työskentelevänsä siinä ja siinä firmassa ja olen sen ja sen niminen, niin lastenvalvoja voi sitten lähestyä tätä yritystä ja pyytää tämän miehen yhteystietoja. Ja toisaalta sitten nämä hotellit, eli meillä on täällä laissa tämmöinen majoitus- ja ravitsemistoiminnasta annettu laki. Ja siinä laissa tarkoitetulta majoitustoiminnan harjoittajalta, eli tarkoittaa käytännössä sit näitä hotelliromansseja Suomenmaalla toki ainoastaan, että sitten nämä lomaromanssit ulkomailla jää tämän soveltamisalan ulkopuolelle. Ja toisaalta me ei pystytty millään sitten keksimään sellaista vaihtoehtoa, että nämä laivaristeilyt olisi saatu tämän piiriin. Et kaikki lastenvalvojat varmaan on kohdannut näitä tilanteita, että on oltu siellä Tukholman tai Tallinnan risteilyllä, niin niitä laivaristeilyitä tämä laajennus ei sitten kuitenkaan koske. Eli yksityiset työnantajat ja suomalaiset hotellit on nyt sitten velvollisia miehen yhteystietoja lastenvalvojalle antamaan, jos lastenvalvoja niitä pyytää. Ja toinen keskeyttämisperuste tuli jo tuossa aamupäivällä nämä hedelmöityshoitotilanteet, eli jos äiti on yksin saanut hedelmöityshoitoa ja sukusolujen luovuttaja on anonyymi tai ei ole antanut lupaa siihen isyyden vahvistamiseen ennen sitä
hoidon aloittamista, niin niissä tilanteissahan ei ole mitään selvitettävää, ei ole mitään isyyden vahvistamismahdollisuutta, kun ei ole miestä, jonka isyyttä lähettäisiin selvittämään. Näissä tilanteissa sit lastenvalvoja voi keskeyttää sen isyyden selvittämisen. Tässä yhteydessä tietysti äidin on sitten esitettävä varmaankin todistus siitä hedelmöityshoidosta, koska siinä täytyy olla se selvyys, että sitä isyyttä ei voida siinä vahvistaa. Tämä varmaan koskee paljon just näitä esimerkiksi naispareja, rekkaripareja näissä tilanteissa. Ja sitten on tämä viimeinen peruste, on tämmöinen lapsen etuun perustuva. Eli lastenvalvojahan saattaa saada näitä niin kuin tietoja isyyden vahvistamiseksi aika monestakin paikasta, saattaa tulla jostain lastensuojelusta tai jostain nimiä ilmi, ja voi käydä sitten ilmi, että se isyyden vahvistaminen tietyissä tilanteissa ei sitten kuitenkaan olisi sen lapsen edun mukaista. Tämä on aivan poikkeuksellinen peruste, tarkoitettu lähinnä semmoisiin ääritilanteisiin, puhutaan jostain insestin johdosta syntyneestä lapsesta tai jostain hyvin törkeästä raiskausasiasta, joka sitten niin kuin voisi äidille aiheuttaa niin kuin jotain traumaa sen asian läpikäyminen ja sitä kautta sitten vaikuttaa siihen lapsen etuunkin. Eli näissä tilanteissa sitten lastenvalvoja joutuu harkitsemaan sitä isyyden vahvistamista lapsen edun näkökulmasta ja keskeyttää sitten sen isyyden selvittämisen, jos katsoo, että se isyyden vahvistaminen ei tässä kyseisessä tapauksessa palvelisi lapsen etua. Ja mikä nyt sitten on kans muutos on se, että tosissaan tämän keskeyttämispäätöksen saa lain nojalla nyt tehdä lastenvalvoja itse omalla harkinnallaan. Nykyisinhän se on laissa niin, että sosiaalilautakunta keskeyttää lastenvalvojan esityksestä. Nyt ei enää tällaista toista tahoa tarvitse siihen prosessiin mukaan ottaa. Tietysti kielteinen päätös täytyy sitten perustella ja toimittaa osapuolille. Ja isyyden selvittämiseen tietysti liittyy aika olennaisesti nämä DNA-tutkimukset. Marjo Kestilä sitten myöhemmin iltapäivällä vielä kertoo lisää näistä uudistuksista, mitä liittyy DNA-tutkimukseen. Lyhyesti nyt tässä vaan tämä toteama, että tämän veritutkimuksen sijaan tulee tämä posken sisäpinnan sivelynäyte ensisijaiseksi. Ja se voidaan ottaa siellä lastenvalvojan toimistossa, lastenvalvojan valvonnassa. Eli lastenvalvoja ei sitä näytettä ota, vaan nämä osapuolet itse itsestään ja lapsestaan ne näytteet siinä lastenvalvojan läsnä ollessa ottaa. Marjo sitten esittelee myös sitä, mikä otetaan käyttöön se pakkaus ja ne harjat, niin näette iltapäivällä niitä sitten. Ja niin kuin tuossa aamulla jo mainitsin, niin nykyisinhän äiti on vaan velvollinen puhumaan totta, niin nyt jatkossa sitten tasapuolisuuden nimissä myös miehen täytyy puhua lastenvalvojalle totta, jos jotakin haluaa puhua. Mitään velvollisuutta tietojen antamiseen ei tosissaan kummallakaan osapuolella ole, mutta jos jotakin suustaan päästävät, niin sen on vastattava totuutta ja sakkorangaistus voi seurata, jos valehtelun seurauksena väärä mies päätyy lapsen isäksi. Sitten ihan lyhyesti näistä kansainvälisistä tilanteista otettiin se tähän mukaan, että ei unohdu sanomasta, että käytännössä mikään ei muutu. Eli tämä säilyy aivan samanlaisena, tämä kansainvälistä toimivaltaa ja lain nojalla määräytyviä isyyskysymyksiä koskevat pykälät. Niihin jotain pientä tarkennusta tuli, mutta niillä ei käytännössä lastenvalvojan työssä nyt ole mitään merkitystä. Lähinnä Helsingin lastenvalvojan näkökulmasta pientä tarkennusta tehtiin. Eli edelleenkin pääsääntöisesti lastenvalvojan palvelut on tarkoitettu vain Suomessa asuville lapsille, että on aika mielekästä kai vahvistaa vaan täällä asuvien lasten isyyksiä, ei niin, että kaikki maailman lapset kuuluisi Suomen lastenvalvojien selvittämispalveluiden piiriin. Sitten myös niissä tilanteissa voidaan selvittää ja vahvistaa isyys Suomessa, vaikka se lapsi asuisikin ulkomailla äitinsä kanssa, jos sitten on olemassa joku mies, joka haluaa isäksi, haluaa tunnustaa sen isyyden, niin niissä tilanteissa sitten tämä miehen asuminen Suomessa luo sellaisen liittymän Suomeen, että isyyskysymys voidaan Suomessa hoitaa ja vahvistaa. Näissä tietysti voi sitten tulla ongelmia sen suhteen, että tunnustetaanko esimerkiksi sitä suomalaista isyyspäätöstä siellä lapsen asuinvaltiossa, mutta lähtökohta on se, että se Suomessa kuitenkin saadaan sitten voimaan. Sitten jos on sellainen tilanne, että koko perhe asuu ulkomailla, niin heidänhän pitää hoitaa se isyysasia siellä asuinvaltiossaan.
ei niin, että aina kaikki Suomen kansalaiset vois kääntyä Suomen palveluiden piiriin. Mutta poikkeuksellisesti, jos siellä asuinvaltiossa sitten on sellainen tilanne, että lainsäädäntö siellä ei tunne ollenkaan isyyden vahvistamismenettelyä. Esimerkiksi Kiinan laki on sellainen, että lapsia ei siis synny avioliiton ulkopuolella. Eli siellä ei sitten ole olemassakaan sellaista isyyden vahvistamismenettelyä, jolla se isän isyys voitaisiin vahvistaa. Niin niissä tilanteissa, jos isä tai lapsi on Suomen kansalainen, niin se kansalaisuus riittää sen palvelun saamiseksi Suomesta. Sillä asialla täytyy tietysti olla sit jotain merkitystä Suomessa myöskin. Perintöoikeus aika usein on sellainen asia, joka sen sitten riittävästi linkittää Suomeen. Tämä kyllä sit koskee lähinnä vain Helsingin lastenvalvojaa, koska tässä ei sitten kellään osapuolella ole Suomessa asuinpaikkaa, eli nämä asiat hoidetaan aina Helsingissä. Ja sitten lisäksi, jos on sellainen tilanne, että äiti asuu lapsensa kanssa ulkomailla ja isä ei isäksi, Suomessa asuva mies ei isäksi halua, niin äiti voi yksityisiä palveluita käyttäen nostaa isyyden vahvistamiskanteen Suomessa. Eli yksityisen asianajajan oikeusaputoimiston avulla asia voidaan kuitenkin suomalaisessa tuomioistuimessa käsitellä. Jep, ja sitten pikakertauksena näistä tunnustamisasioista, mutta lastenvalvojan näkökulmasta. Eli samat edellytykset ja kieltäytymisperusteet ennakollisessa tunnustamisessa koskee myös lastenvalvojaa kuin neuvolahenkilökuntaa. Sen lisäksi kuitenkin edellytetään, että näissä tilanteissa äiti esittää todistuksen raskaudestaan. Ja se on lähinnä tarpeen sen takia, että voidaan tosiaan yksilöidä tämä syntymätön lapsi, koska siitä saadaan sitten se laskettu aika. Lähtökohtaisestihan sitten lastenvalvojalla on tärkeämpi tehtävä tuossa isyyden tunnustamisessa lapsen syntymän jälkeen. Ja näissä tilanteissa niitä muutoksia ei juurikaan tullut, eli tunnustaminen on edelleen mahdollista lastenvalvojan lisäksi maistraatissa Vihkiällä ja Suomen edustustossa. Käytännössähän lastenvalvojat lähes kokonaan hoitavat tämän lapsen syntymän jälkeen hoituvan tunnustamisen itse. Tosin Suomen edustustot auttavat tässä, mutta tiedossani ei ole yhtään sellaista tilannetta, jossa lapsi olisi Vihkiälle tunnustettu, mutta sekin jätettiin mahdolliseksi, kun haluttiin olla mahdollisimman asiakasmyönteisiä. Mutta lapsen syntymän jälkeen tunnustaminen ei siis ole enää mahdollista neuvolassa. Ja sitten ne kaksi laajennusta, eli tunnustaminen olisi poikkeuksellisesti mahdollista myös niissä surullisissa tilanteissa, kun lapsi kuolee niin pian syntymänsä jälkeen, että tätä tunnustamista ei ole ennätetty tehdä. Tässä on määräaika 1 vuoden kuluessa lapsen kuolemasta. Se, mikä on lähinnä menettelyllinen muutos, on sitten se, että jos tunnustamisen johdosta tulee kuulla, esimerkiksi näissä alaikäisasioissa tunnustajan huoltajaa tai muuta laillista edustajaa, niin henkilökohtaisen kuulemisen sijaan tämä kuuleminen voidaankin nyt tehdä kirjallisesti. Tämä kuuleminen kirjallisesti koskee siis vain niitä tunnustamisen johdosta kuulemisia, että on hyvä erottaa sitten nämä hyväksymislausumat tästä kuulemisesta, eli 15 vuotta täyttäneen lapsen tai avioparin hyväksymislausuma silloin, kun tunnustamalla kumotaan, niin ne on edelleen annettava henkilökohtaisesti lastenvalvojalle, niin kuin nykyisinkin, eli vain nämä kuulemiset tunnustamisen johdosta voidaan tehdä kirjallisesti. Sitten aamupäivällä jo katsottiin tätä prosessia, mutta tästä voisi nyt muutaman kohdan vielä lastenvalvojille nostaa. Eli ensinnäkin nämä ensimmäiset selvittelyt, kun ne paperit sieltä lastenvalvojalta tulee, niin se on tosissaan lastenvalvojan tehtävä sit varmistua siitä Suomen viranomaisen tai ylipäätään lastenvalvojan toimivallasta lapsen syntymän hetkellä. Eli se äidin siviilisäätykysymys lapsen syntymän hetkellä on se ratkaiseva asia.
äiti saa olla naimisissa silloin, kun tämä tunnustamisasia hoidetaan siellä neuvolassa, jos hän sitten ehtii eroamaan ennen kuin lapsi syntyy. Eli jos hän on eronnut silloin, kun lapsi syntyy, niin silloinhan lapsi on sitten isätön. Tietysti toive olisi, että ei tämmöisiä sekavuuksia hirveästi tulisi, mutta varmasti niitä vastaan tulee, että äiti ei sitten ole muistanutkaan olleensa avioliitossa, kun siellä neuvolassa asiaa hoidettiin. Ja sitten tosissaan nämä kuulemiset, mistä tuossa Salla nyt mainitsi, eli jos on alaikäinen tunnustaja, niin huoltajille on varattava tilaisuus tulla kuulluksi, ja näitä kuulemisia voidaan hoitaa jo tässä vaiheessa. Sille ei ole asetettu mitään aikarajaa, että missä kohtaa nämä kuulemiset hoidetaan. Toki ne voi hoitaa lapsen syntymänkin jälkeen, että mikä sitten tuntuu käytännöllisesti parhaimmalta vaihtoehdolta kussakin tapauksessa. Ja sitten lastenvalvoja joutuu siellä sitten miettimään tämän kaiken paperin tallettamisjärjestelyt, säilömisjärjestelyt ja nämä hautomisjärjestelyt, että miten ne hoidetaan. Että niitä jos sitten vielä on miettinyt, niin on varmaan syytä nyt viimeistään ruveta pohtimaan, että miten järjestetään ensinnäkin se aika niille asiakirjoille, kun odotetaan sitä syntymäilmoitusta, ja toisaalta miten ne asiakirjat sitten yhdistetään siihen syntymäilmoitukseen, miten ne asiat kohtaa toisensa. Ja sitten tämä 30 päivän odotusaika, että millä sitä valvotaan, miten sitä pystytään seuraamaan, koska lainsäätäjän ajatus on se, että kun se 30 päivää on kulunut, niin sitten ne asiakirjat liikkuu sinne maistraattiin, että niitä ei jätetä lojumaan sinne lastenvalvojan toimistoon pitkäksi aikaa. Toki siinä ei nyt varmaan tarvitse odotella sitä 30 päivää, että jäädä sinne virka-ajan jälkeen postittelemaan, että eiköhän se sitten riitä, että hyvin pian sen jälkeen ensimmäisenä tai toisena päivänä viimeistään ne sitten laitetaan sinne maistraattiin eteenpäin. Mutta tämäkin täytyy jokaisen kunnan lastenvalvojien sitten miettiä, että miten huolehditaan siitä, että se 30 päivää saadaan toteutettua jokaisen lapsen kohdalla. Ja jos ei siitä mitään niitä kiistämisilmoituksia tule, niin sitten ne asiakirjat sinne maistraattiin toimitetaan mahdollisimman pikaisesti, koska sitten maistraatissakin vielä on ne omat käsittelyaikansa. Maistraatille tulee muutos tässä, että aikaisemminhan lastenvalvoja lähetti ne maistraatin. Maistraatti lähetti vain lastenvalvojalle ja lastenvalvoja lähetti maistraatin isyyspäätöksen tiedoksi asiakkaalle. Nyt jatkossa sitten maistraatti itse ilmoittaa näille asiakkaille tämän isyyden vahvistamispäätöksen myös lastenvalvojalle, koska lastenvalvojakin tarvitsee toki sen tiedon, että isyys on vahvistettu ja sitten senkin takia, että voidaan se yhteishuolto sitten kunnassa vahvistaa. Yhteishuoltosopimushan saadaan vahvistaa vaan, jos se ei ole lapsen edun vastainen. Eli tässä on tietysti hyvä muistaa se, että aikaa on saattanut kulua aika paljon siitä, kun ne vanhemmat sen sopimuksen siellä neuvolassa allekirjoitti. Ja niin kauan kuin sopimusta ei ole vahvistettu, niin se on ikään kuin avoin. Kumpi tahansa vanhempi saa sen kirjallisesti ilmoittamalla peruuttaa sen allekirjoituksensa siihen sopimukseen. Että niissä tilanteissa sitä yhteishuoltosopimusta ei sitten enää saa vahvistaa. Et joskushan voi olla, että pariskunta riitautuu siinä raskauden loppumetreillä tai heti lapsen syntymän jälkeen, ja tämmöisiä ilmoituksia sitten tulee, ettei halutakaan enää asian etenevän. Jep. Ja sitten siirrytään tosiaan niihin tilanteisiin, kun valitettavasti tämä lapsen isä kuolee ennen kuin tämä isyys on vahvistettu. Ja niissä tilanteissa, joissa hän on tunnustanut lapsen ennakkoon, niin isyys voidaan silti vahvistaa hänen kuolemastaan riippumatta. Mutta jos tällaista ennakkoon annettua tunnustamista ei ole annettu, niin tämä isyys voidaan vahvistaa myöskin miehen oikeudenomistajien suostumuksella. Ja tässä on nyt ajateltu lähinnä tosiaan sellaisia tilanteita, joissa nuorella miehellä ei ole muita lapsia kuin tämä vastikään syntynyt lapsi, ja hänen miehen oikeudenomistajat näissä tilanteissa yleensä ovat hänen vanhempansa. Ja silloin on olemassa vain 2 oikeudenomistajaa, joiden kirjallinen suostumus on helppo saada, ja oikeusgeneettiset isyystutkimukset voidaan tehdä, ja kaikki ovat yleensä näissä tilanteissa hyvin yksimielisiä asioista. Mutta sitten jos onkin sellainen tilanne, että tällä miehellä on jo muita
lapsia aikaisemmista suhteista tai tästä samasta suhteesta ja oikeudenomistajana onkin tämän miehen alaikäiset lapset, niin tämä oikeudenomistajien suostumus on luonteeltaan samalla tavalla henkilökohtainen kuin tämän miehen itse antama tunnustaminen. Eli sitä ei voi antaa kenenkään puolesta. Ja silloin, jos on alaikäisiä tai vajaakykyisiä oikeudenomistajia, niin silloin tämä mahdollisuus ei ole käytettävissä. Silloin on pakko edetä käräjäoikeuden kautta ja saada se isyys vahvistettua sitä kautta. Toisaalta semmoisissa harvinaisissa tilanteissa, että tämä oikeudenomistaja olisikin esimerkiksi joku yhteisö, seurakunta tai säätiö, jolle tämä mies on tehnyt yleistestamentin, niin tämmöinenkin tilanne on mahdollista, niin näissä tilanteissa sen suostumuksen voi antaa kirjallisena, koska ketään sellaista henkilöä ei ole olemassa, joka sen suostumuksen voisi samalla tavalla henkilökohtaisesti antaa, koska kaikki yhtiön edustajat tai yhteisön edustajat ovat lähtökohtaisesti, eivät edusta henkilökohtaista intressiään, vaan sen yhteisön intressiä. Joo. Ja sitten voidaan siirtyä tuonne maistraatin, isyyden vahvistamiseen maistraatin päätöksellä. Tosiaan, jos hypätään tuonne dian alaosaan, niin siellä on tosiaan nämä kaksi äsken kerrottua tilannetta selitetty. Eli maistraatti voi näissä tilanteissa vahvistaa sen isyyden, perustui se siihen miehen omaan tunnustamiseen ennen lapsen syntymää tai sitten miehen oikeudenomistajien suostumukseen. Mutta sitten olen ymmärtänyt, että tämän voimassa olevan isyyslain aikana on kovasti pohdituttanut ne tilanteet, joissa tämän tunnustamisen antajan tai äidin henkilöllisyys tai siviilisääty on ollut kovin vaikeaa selvittää. Ja maistraatti ei, vaikka isyys on itsessään selvä, niin maistraatti ei ole sit kuitenkaan suostunut kirjaamaan tätä isyyttä sinne väestötietojärjestelmään. Ja näitä tilanteita varten on nyt sitten tuotu uusi säännös isyyslakiin, jonka perusteella isyys voidaan vahvistaa, vaikka miehen tai äidin henkilöllisyyttä ja perhesiteitä osoittavat asiakirjat ovat puutteelliset, jos tätä lisäselvitystä ei ole kohtuudella saatavissa ja oikeuskineettinen isyystutkimus osoittaa, että tämä mies on sen lapsen isä. Ja se on nähtävästi ollut valtakunnallisesti hieman erilaisia tilanteita eri puolilla maata, että miten maistraatti on näitä tilanteita hoitanut, mutta nyt tämän säännöksen kautta ollaan tuomassa tämmöistä yhdenmukaista lähestymistapaa myöskin niihin tilanteisiin, joissa noita asetuksessa lueteltuja henkilöllisyystodistuksia ei ole ollut saatavissa. Tuossa tuli lounaan jälkeen ilmi, mä vielä tarkennan, eli tosissaan nämä asetuksen mukaiset henkilöllisyystodistukset, se koskee tätä ennakkotunnustamista. Eli jos näitä asetuksen mukaisia henkilöllisyystodistuksia ei ole saatavilla, niin silloin se ennakkotunnustaminen ei ole mahdollista. Isyys voidaan silti vahvistaa lapsen syntymän jälkeen, vaikka ei sit osapuolella olisi minkäänlaisia henkilöllisyystodistuksia, eli silloin mennään sitten tämän uuden säännöksen mukaan. Jos ei näitä asetuksen mukaisia henkkareita ole, niin isyys voidaan vahvistaa, jos DNA-tutkimus kuitenkin osoittaa miehen olevan lapsen isä. Eli pitää erottaa se, että syntymän jälkeen se isyyden vahvistaminen on mahdollista ilman näitä asetuksen luettelemia henkilöllisyysasiakirjojakin. Mutta pelkkä tunnustaminen ei näissäkään tilanteissa riitä, vaan silloin tarvitaan sitten lisäksi oikeuskineettinen isyystutkimus. Sitten edetään jo tuomioistuinprosesseihin. Ja kuten aamulla mainittiin, niin tässä on ajatuksena ollut, että isän kanneoikeutta vahvistetaan. Miehellä on siis kanneoikeus kahdessa tilanteessa. Ensimmäinen niistä on se, kun lastenvalvoja on keskeyttänyt isyyden selvittämisen
koska hän ei ole voinut edetä sen takia, että lapsesta tai lapsen äidistä ei ole saatu oikeusgeneettisiä isyystutkimuksia ja näin ollen ei ole saatu sellaista tietoa, minkä päälle se isyyden olisi ollut riittävästi tietoja, että se isyys voidaan vahvistaa. Ja näissä tilanteissa tosiaan mies saa nyt suoraan sieltä lastenvalvojan keskeyttämispäätöksestä sitten kanneoikeuden edetä vahvistuttamaan sitä isyyttä tuomioistuinteitse, koska tuomioistuin on sitten se, joka voi antaa määräyksen DNA-tutkimusten tekemiseksi vaikka vastoin äidin tahtoa. Toinen tilanne on sitten se, että jos jostain muusta syystä asia on edennyt maistraattiin saakka ja asia on kuitenkin sillä tavalla epäselvää, että maistraatti antaa kielteisen päätöksen ja syy on muu kuin se, että tunnustamista ei ole hyväksytty. Ja lähinnä nyt tulee mieleen ne tilanteet, joissa on kyse aviolapsesta ja äiti ja aviomies tai aviomies eivät ole hyväksyneet tunnustamista. Ja sellaisesta kielteisestä päätöksestä, niin kuin nykyisinkin, niin mies saa sitten kanneoikeuden nostaa se isyyden vahvistamista koskeva kanne tuomioistuimessa ja sitten lähdetään sitä kautta selvittämään tilannetta. Ja määräajat säilyvät nykyisellään, eli määräaika on vuosi siitä maistraatin päätöksestä niin kuin nykyisinkin, ja nyt uutena tämä kanneoikeus sen lastenvalvojan päätöksen jälkeen, ja siinä on sama vuosi, lasketaan sitä lastenvalvojan päätöksen tekopäivämäärästä. Ja nyt täytyy muistaa sitten, että koska nämä päätökset on sellaisia, jotka tuottaa tälle miehelle merkittäviä oikeusvaikutuksia, niin tämä päätös tulee toimittaa hallintolain 60 pykälän nojalla saantitodistusta vastaan. Sitten kanneoikeus lapsen näkökulmasta, koska tässä koko prosessissa on kysymys lapsen edun ajamisesta, niin kannetta ei voi ajaa, jos lapsi on kuollut. Pelkästään muiden ihmisten intressissä isyyttä ei vahvisteta. Samoin, jos lapsi on 15 vuotta täyttänyt ja itse vastustaa asiaa, niin on katsottu, että lapsi on niin kyllin kykenevä päättämään itse omasta edustaan, ja näissä tilanteissa kannetta ei voi ajaa tai sitä jatkaa. Lapsen kanneoikeus siis säilyy nykyisellään, eikä se ole sidottu määräaikaan eikä miehen kuolemaan. Ja jos mies on kuollut, niin hänen sijastaan haastetaan vastaajiksi miehen oikeudenomistajat. Sitten sellaisissa harvoissa tilanteissa, joissa tuomioistuimeen saakka edetään asiassa, jossa edelleen on useampi isäkandidaatti, niin on jonkun verran nyt helpotettu sitä prosessointisääntelyä siinä mielessä, että kaikkia miehiä ei tarvitse haastaa yhtä aikaa sinne tuomioistuimeen. Näistä osa saattaa olla hankalasti tavoitettavia ja ulkomailla. Mutta niin kauan kun isyys on selvitettävissä DNA-tutkimuksilla, niin eikä näytön arviointi näin ollen edellytä yhdessä käsittelyä, niin nämä haasteet voidaan nostaa vaikka yksittäin tai niiden miesten osalta, jotka ovat helpommin saatavilla. Isyyden kumoamista koskevista prosesseista tosiaan se, että maistraatinkin päätöksellä voidaan isyys kumota niissä tilanteissa, joissa on yksimielisiä osapuolia, ja nyt on lähinnä kysymys niistä tilanteista kuin aviolapsitilanteista, eli kun aviomies ja äiti ovat yksissä tuumin hakeneet sitä isyyden selvittämistä, ja sitten siinä on havaittu, että aviomies ei ole lapsen biologinen isä, niin maistraatti voi sitten tämän oikeudellisen tilanteen vahvistaa. Ja toinen tilanne on sitten se, mikä on nykyisinkin olemassa, eli kun toinen mies on tunnustanut lapsen ja aviomies ja äiti molemmat hyväksyvät tämän tunnustamisen, niin maistraatin päätöksellä sitten se aviomiehen isyys kumoutuu.
Näissä aviolapsitilanteissa on toki muistettava kyllä se, että oikeuskineettisestä isyystutkimuksesta ei saada sitä oikeaa biologista totuutta hedelmöityshoitotilanteessa silloin, kun on käytetty luovutettuja siittiöitä. Ja sen takia on rajattu tämä maistraatin toimimismahdollisuus niihin tilanteisiin, joissa ei ole annettu hedelmöityshoitoa. Ja lapsen edun nimissä on edelleen määräaika tällekin asialle, että hakemus tulee tehdä ennen kuin 1 vuosi on kulunut syntymästä. Tuomioistuinprosesseissa on sitten vielä 1 lisävuosi käytettävissä, niin kuin seuraavasta havaitaan. Eli isyys voidaan kumota kanteen perusteella tuomioistuimessa niissä joko lapsen, äidin tai miehen kanteesta. Ja tämä mies voi olla joko aviomies tai sitten se mies, jonka isyys on vahvistettu tunnustamisen perusteella. Mutta se uusi asia on nyt se, että myös mies, joka on niin sanottu perheen ulkopuolinen toinen tai kolmas mies, niin voi nostaa sen kanteen tuomioistuimessa tämän aviomiehen isyyden kumoamiseksi näillä edellytyksillä. Eli äiti ja aviomies ovat asuneet erillään lapsen syntymän aikaan, ja sen sijaan tämä kantaja on asunut lapsen äidin kanssa lapsen syntymän aikaan, ja hänelle on muodostunut tähän lapseen sellainen perheyhteyteen rinnastettava suhde. Ja lisäksi vielä tuomioistuimen tulee arvioida, että tämä kanteen nostaminen on lapsen edun mukainen. Se on kovin kapea mahdollisuus, mutta periaatteellisesti merkittävä. Ja näissä tilanteissa tosiaan tämä määräaika on se, että joko 2 vuotta lapsen syntymästä silloin, kun on avioliittoon perustuva isyys, ja 2 vuotta tunnustamisen hyväksymisestä, niin kuin nykyisinkin, kun on kysymys tunnustamalla vahvistetusta isyydestä. Lapsen kanteella ei sen sijaan ole määräaikaa, niin kuin ei nykyisinkään. Sitten päästään tähän helppoon osioon, eli nämä siirtymäsäännökset löytyy sieltä lain ihan viimeisistä pykälistä. Jos joku isyyslain on lukenut, niin aika helposti nämä tulee hypättyä yli, koska näitä on tosi vaikea ymmärtää. Mäkin joudun nyt ottaa ihan tämän paperin näin. Mä menen aina itsekin ihan solmuun näissä, että mitenkäs päin nämä nyt menikään. Eli tosissaan siirtymäsäännöksillä aina sitten säädetään siitä, että mitä lakia mihinkin lapseen sovelletaan, jos lapsi on syntynyt ennen uuden lain voimaantuloa. Eli se täytyy niin kuin olla jotenkin selkeästi kerrottu, että miten tämän lapsen asia hoidetaan. Ja ensinnäkin pääsääntö on se, että tätä uutta isyyslakia tullaan nyt sit soveltamaan myös takautuvasti, eli kaikkiin lapsiin, riippumatta siitä, koska he ovat syntyneet. Sitten siitä on säädetty poikkeuksia ja sitten vähän vielä poikkeuksia. Eli isyyden selvittämisen osalta sovelletaan siis vain uutta lakia kaikkiin lapsiin tämän pääsäännön mukaisesti, paitsi jos tämä äiti on sitten käynyt isyyden selvittämistä koskevassa neuvottelussa. Eli tämä neuvottelu ratkaisee sen lapsen osalta, että kumman lain mukaisesti mennään. Jos äiti on käynyt neuvottelussa vielä tämän vuoden aikana, niin sitten se asia hoidetaan loppuun vanhan lain mukaisesti. Eli ideana on se, että jos joku asia on jo vireillä, niin se hoidetaan loppuun asti samalla lailla, vanhalla lailla. Eli ei hypätä soveltamaan uutta lakia kesken kaiken. Sitten kuitenkin tämän keskeyttämispäätöksen osalta sovelletaan uutta lakia. Eli jos äiti on käynyt neuvottelussa ja sitten ei niitä tietoja saatavilla, niin sitten kuitenkin keskeyttämisen osalta sovelletaan uutta lakia. Ja myös miehen osalta sovelletaan uutta lakia, riippumatta siitä, onko se äiti käynyt neuvottelussa vai ei. Ja tähän isyyden tunnustamiseen ja sen hyväksymiseen sovelletaan vanhaa lakia, jos se prosessi on aloitettu vanhan lain aikaan. Eli siinä on myös tämä idea, että jos se asia on vireillä jo, niin se hoidetaan loppuun asti sitten samalla lailla saman lain mukaisesti. Jotta niin kuin asiaan saisi vähän lisää selkeyttä vielä, niin minulla on tässä sitten vielä niin kuin uudelleen tätä asiaa. Eli pääsääntö on, että sovelletaan sitä uutta lakia kaikkiin lapsiin, jos
paitsi jos se äiti on sitten käynyt siellä neuvottelussa lastenvalvojan luona tänä vuonna. Silloin siihen sovelletaan sitten vanhaa lakia sen lapsen isyyden selvittämiseen. Eli jos äiti on käynyt neuvottelussa tänä vuonna ja vastustanut isyyden selvittämistä, niin se vastustaminen sitoo lastenvalvojaa ensikin vuonna. Eli lastenvalvoja ei nyt sitten uuden lain mukaisesti mitätöi sitä äidin aiemmin antamaa vastustamislausumaa, vaan se jää voimaan. Eikä lastenvalvoja voi lähteä näissä tilanteissa ajamaan sitä kannettakaan, jos se äiti sitä vastustaa. Sitten jos on ollut sellainen tilanne, joskushan äiti ei pysty päättämään siinä ensimmäisellä neuvottelukäynnillä, että mitä sille isyysasialle nyt tehtäisiin, että haluaisi hän sitä selvitettäväksi vai ei. Eli nyt jos hän tänä vuonna vielä käy neuvottelussa, mutta hän ei vielä ota kantaa siihen, että selvitetäänkö vaiko ei, niin hän on kuitenkin neuvottelussa käynyt, eli sitten siihen sovelletaan vanhaa lakia ja hän saa vielä ensi vuonna vastustaa sitä isyyden selvittämistä. Eli hän saa sen kannan muodostaa sitten ensi vuoden puolella vanhan lain mukaisesti. Sitten jos äiti on jo käynnistänyt sen isyyden selvittämisen, on käynyt neuvottelussa ja pyytänyt lastenvalvojaa selvittämään isyyttä, niin sitten selvitetään loppuun asti vanhan lain mukaisesti, eli äidillä säilyy se vastustamisoikeus, eli äiti pystyy sitten vetämään jarrusta vielä ensi vuonna tai myöhemminkin, jos sitten äiti katsoo, että ei hän sitten haluakaan enää sitä asiaa selvitettävää, niin hänellä on sitten oikeus vastustamalla keskeyttää se selvittäminen. Samoin hän saa vastustaa sitä kanteen nostamista. Jos sitä neuvottelua ei ole käyty ollenkaan, eli lapsi on syntynyt ennen uuden lain voimaantuloa, mutta äiti ei jostain syystä ole koskaan lastenvalvojalle tullut, saadaan hänet sitten vasta ensi vuonna kiinni, niin sitten siihen sen lapsen isyyden selvittämiseen sovelletaan kokonaisuudessaan uutta lakia, mikä tarkoittaa sitten, että äidille ei ole enää oikeutta vastustaa sitä isyyden selvittämistä, vaikka se lapsi onkin syntynyt vanhan lain aikaan. Sitten tämä selvittämisen keskeyttäminen, eli tässä sitten taas kuitenkin aina sovelletaan uutta lakia. Eli jos se asia on nyt vireillä siellä lastenvalvojalla vanhan lain mukaisesti, äiti on pyytänyt lastenvalvojaa selvittämään sitä isyyttä, niin kaikilla lastenvalvojilla vissiin roikkuu siellä kaapeissa niitä semmoisia häntiä, mitkä ei etene enää yhtään mihinkään. Ei saada enää mitään tietoja lisää ja äitiinkään ei saa enää yhteyttä. Mieskään ei ole ollut yhtään aktiivinen. Näissä tilanteissa nyt sitten lastenvalvoja saa, vaikka siihen pitäisikin soveltaa sitä vanhaa lakia siihen isyyden selvittämiseen, niin lastenvalvojalle syntyy se keskeyttämisoikeus uuden lain mukaisesti, jos ei ole saatavilla tarpeeksi tietoja tai sitten on kyse tällaisesta yksinäisen äidin hedelmöityshoitotilanteesta. Ja tässä oli tosissaan ajatuksena se, että nämä tämmöiset vanhat roikkuvat avoimet tapaukset, mitkä ei enää mihinkään suuntaan liikene, niin niissä sitten keskeyttämispäätös lastenvalvojan päätöksellä ensi vuonna voidaan tehdä. Ja mies, riippumatta siitä, mitä se äiti on asialle aiemmin tehnyt, niin mies saa joka tapauksessa ensi vuonna käynnistää uuden lain mukaisesti sen isyyden selvittämisen tunnustamatta isyyttä. Eli mies voi ottaa yhteyttä ensi vuonna lastenvalvojaan ja ilmoittaa, että hän epäilee olevansa tietyn lapsen isä ja pyytää lastenvalvojaa käynnistää isyyden selvittämisen. Ja tähän sovelletaan sitten uutta lakia. Ja sitten siirrytään siirtymäsäännöksiin tuomioistuinten osalta. Kuinka monelle teistä on tullut yhteydenottoja niin sanotuissa vanhoissa AU-lapsitapauksissa, joissa lapsi on syntynyt avioliiton ulkopuolella ennen 76? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aika monelle. Joo, tätä pelkäsinkin. Joo, uusi isyyslaki palauttaa kanneoikeuden niiltäkin lapsilta, jotka syntyvät jo, ei siis nykyisin voimassa olevan isyyslain mukaan, vaan sitä aikaisemmin voimassa olleen isyyslain mukaan. Ja sen lainsäädännön perusteella isyyttä ei voitu vahvistaa vastoin miehen tahtoa, mutta hänet voitiin velvoittaa maksamaan lapselle elatus. Ja sitten tänne isyyslain voimaantulolain mukaan vuodelta 1975
näiden ennen 1.10.1976 avioliiton ulkopuolella syntyneiden lasten osalta heille annettiin mahdollisuus nostaa isyyden vahvistamiskanne myöskin vastoin miehen tahtoa, mutta 5 vuoden määräajan kuluessa, ja tämä määräaika päättyi silloin 1981. Ja kaikki eivät hoksanneet toimia silloin, kaikki eivät tienneet, että heidän pitäisi toimia silloin, ja nyt aletaan olla siinä tilanteessa, että joko monen isä on jo kuollut tai on tullut siihen ikään, että asia alkaa mietityttämään, ja yleensä sitten havaitaankin oikeastaan vasta siinä perunkirjoitustilanteessa, että vaikka elatusmaksut on maksettu, niin sitä isyyttä ei ole vahvistettu. Ja näissäkin tilanteissa nyt palautetaan tosiaan sit se kannemahdollisuus hoitaa se asia tuomioistuimessa vaikka miehen kuoleman jälkeen. Mutta näissä normaaleissa tilanteissa, eli ei niin sanotuissa vanhojen AU-lasten tilanteessa, niin siirtymäsäännökset menevät niin, että sovelletaan vanhaa lakia, jos kanne on ollut jo vireillä tuomioistuimessa ennen 1.1.2016. Se on aika selkeä sääntö ja helposti havaittavissa. Samalla tavalla isyyden kumoamiskanteiden osalta pääsääntö on tämä, että sovelletaan vanhaa lakia, jos kanne oli vireillä vielä tämän vuoden puolella. Tästä kumoamisasiasta on vielä se, että kannetta ei kuitenkaan voi hylätä sillä perusteella, että äiti ja aviomies ovat molemmat kuolleet. Tämä vanha sääntö tai nykyisin voimassa oleva sääntö perustui siihen, että aikaan ennen DNA-tutkimuksia, jolloin oli hyvin vaikeaa enää sitten todistella mitään asiaa, kun molemmat vanhemmat olivat kuolleet, mutta kun oikeusgeneettiset isyystutkimukset on mahdollista tehdä aiemmin otetuilla näytteillä, niin näissä tilanteissa nämä todistelumahdollisuudet ovat nyt huomattavasti paremmat, ja sen takia tuosta säännöstä on luovuttu. Lastenvalvojan toimimismahdollisuuksista vielä, että niissä tilanteissa, joissa ajetaan isyyden vahvistamiskannetta, niin lastenvalvoja ei voi ajaa kannetta vastoin äidin tahtoa, jos isyyden selvittämiseen on sovellettava vanhaa lakia, eikä lapsi itse ole täyttänyt 15 vuotta. Ja vielä isyyden kumoamiskanteiden osalta on sellainen erityissäännös, että näitä perheen ulkopuolisten miehen kannen mahdollisuutta koskevia säännöksiä ei sovelleta sellaisten lasten osalta, jos lapsi on syntynyt ennen 1.1.2016. Eli vaikka lähtökohdat ovat yksinkertaiset, niitä poikkeuksia on, että kyllä ne kannattaa ne tuomioistuinten kanneoikeutta koskevat siirtymäsäännöksetkin huolella lukea. Isyyslakiin liittyvät asetukset, kuten tuossa jo aamupäivällä niitä henkilöllisyystodistuksia tankattiin, niin ne tulevat tosiaan näistä 2 asetuksesta, jotka on 22. lokakuuta hyväksytty valtioneuvostossa. Ja ensimmäinen näistä on asetus eräistä toimenpiteistä ja asiakirjoista isyysasioissa. Ja henkilöllisyystodistusten lisäksi niin siellä on säännökset maistraatin ilmoitusvelvollisuudesta lastenvalvojalle, isyyden vahvistamista ja kumoamisesta koskevista päätöksistään. Ja toinen asetus, mikä tuona päivämääränä hyväksyttiin, oli uusi valtioneuvoston asetus oikeusgeneettisestä isyystutkimuksesta ja lääketieteellisestä selvityksestä. Ja tähän liittyy sitten näytteenottoa, lausuntoja ja korvauksia koskevia teknisempiä säännöksiä. Vielä ennen vuodenvaihdetta tulee sitten oikeusministeriön asetus isyyslomakkeista, mutta tämän sisältö on lähinnä se, että siellä luetellaan ne lomakkeet, jotka Marjo ja THL ovat tässä valmistelleet sitten kesän ja syksyn aikana, ja ne saavat sitä kautta sitten vielä virallisemman statuksen. Ja sitten lopuksi tässä on vielä lyhyesti nämä muut lait, mihin tehtiin pieniä muutoksia tämän isyyslain
säätämisen yhteydessä. Eli DNA-tutkimuslakia vähän muutettiin. Suuri muutos siinä on varmaan se, että sitä verinäytettä, jos nyt tarvii ottaa, että se posken sisäpinnan sivelnäyte ei ole onnistunut tai joku muu syy, niin sitä ei tarvitse enää olla lääkäri ottamassa tai valvomassa. Eli terveydenhuollon ammattihenkilö voi jatkossa sen verinäytteen ottaa terveydenhuollon toimintayksikössä. Nimilakiin tehtiin muutos liittyen tähän lapsen kuoleman jälkeen sukunimen vaihtaminen isän sukunimeksi. Huoltolakiin tämän ennakollisen huoltosopimuksen tekemisen takia piti tehdä muutos. Elatuslakiin lähinnä nostettiin joitakin pykäliä kumottavasta asetuksesta, että siihen ei muita muutoksia tehty. Ja hallituksen esitys 91/2014, niin sieltä löytyy hirveän paljon perusteluita näille kaikille pykälille, eli siihen kannattaa tutustua, jos mietityttää joku, että miksi niin kuin jossain pykälässä näin on sanottu ja säädetty. Eli hallituksen esityksessä ollaan sitten kovasti perusteltu näiden pykälien taustoja. Nämä perustuslakivaliokunnan ja lakivaliokunnan mietinnöt ehkä liittyy enemmän tosissaan näiden vanhojen AU-lasten kysymyksiin. Sitä vatvottiin kovasti eduskunnassa ja siihen liittyen sitten on nämä valiokuntamietinnöt.